Siinä on olen paineilma kippi robotti. Pitko siirtyy sinne pelkuun. Tää ratkaisee biisissä. Olet valmiina. Pippuri valmiina. Kuuluu pauke. Going down. Going down. It's a party. Niin, voidaanko aloittaa patsiin? SMTV:een. Voidaanko aloittaa? Mä tykkään pankkia. Tykkää. Tänkin aina paljon enemmän. Joo, eli pistetään matsi käyntiin. Sorsa vastaa Pippuri. Ha ha ha!